hetkiä, jolloin kaikki alkaa muuttua. Ja me alamme nähdä sellaista, mitä emme ennen ole tajunneet. Ja sitten eräänä päivänä paluuta entisen ei enää olekaan. Minä en osannut aavistaa silloin, että kaikki oli alkava sinä päivänä. Siitä pienestä kutsukortista. Minun elämäni oli silloin aivan tyhjää. Ja minä annoin vain kaiken virrata ohitseni, minua koskettamatta. Kaikki oli tarkoituksetonta. Eikä minulla oikeastaan ollut mitään tehtävää. Laura, en ole tainnut kertoakaan sinulle, että minä lähden ensi kuun 3. päivänä Roomaan ja viivyn siellä 2-3 viikkoa. Toivottavasti minulla on kunnia lausua sinut jouluna tervetulleeksi kotiin. Sitä paitsi päivällinen on valmis. Kiitos. Kai sinä muistat, että meidän on mentävä Elsan luo tänä iltana. Kyllä. Mutta minä en voi tulla. Saankohan tietää, miksi et voi tulla? Minulla on kokous kaupungissa. Ja sitä paitsi, ei se ole niin tärkeää, että minä juoksen joka visiitillä. Ilmanilla. No hei. No ei mitään erikoista. Kuule, en mä viitsi. Ja kato, en mä voi tulla, mun täytyy mennä äidin kanssa vieraisille. Joo. No hei. Kylläkään ainakin sinä tulet minun kanssa tänä iltana Elsaten luo. Totta kai Laura lähti. Ei se. Minullakin on kokous kaupungissa. Taas sinappipolkki pöydältä pois. Mä oon pahoillani, äiti. Mitäs uutta? Tuo nyt on, että jätätte minut yksin. Sano terveisiä. No, minkä sinä menet? Minkä sinä menet?
Mennäänkö elokuviin? Kuule, mä oon ajatellut, että... Ootko sä nähnyt tämän? Mistä sinä tämän löysit? Se oli puhelinpöydällä. Kiinnostaako tämä sinuakin? Mä ajattelin, että se kiinnostaa sinua. Jaa. Se taitaakin kiinnostaa sinua. No niin. Lähdetään sinne sitten. No niin, tässä minä nyt olen sitten, kun sinä pyysit uusimman rouvani kanssa. Tervetuloa. Oikein hauska, että tulitte molemmat. Tämä on se maailmanparantaja toimituksesta Linnamaa ja hänen rouvansa. Pitää vielä esittää pääluottamusmiehen. Olet vetänyt aika apajan tänä iltana. Ja todellinen kultakala sinulla on myös. Vaan sinäkin täällä. No minä. Mutta veli hyvä, kuinka sinä olet täällä? No, sain kutsua. Hei. Onpa hauska tavata. Siitä onkin pitkä aika, kun on viimeksi nähty. Oli oikein kiva, kun tulit tänne. Sä oot mennyt naimisiinkin, eikö se ole? Kyllä. Joo, kiva. Onneksi olkoon. Kiitos. Joo, mä menen isänään. Kuule, tavataan sitten jälkeen. Joo, hei. Mennään nyt katsomaan, mitä ne aikoo syöttää meille. ilman teitä, niin saat tutustua miehenikin. Täällähän te olettekin. Saanko mä esitellä? Herra Mäenpää ja neiti Hilman. Se on herra Harju. Ja tässä on mieheni. Minäkin luulen, että tunnette toisenne. Niin. Kai me ollaan leikitty joskus pienenä yhdessä hiekkalaatikolla. Saanko minä auttaa sinua? Herra Mäenpää on teidän tehtaittenne pääluottamusmies. Niin, siitä on niin monta vuotta. Mutta en minäkään tuntenut teitä muuta kuin nimestä. Nythän meillä on mainio tilaisuus uudistaa vanhoja tuttavuuksia. Me tässä juuri herra Mäenpään kanssa puhumme siitä, hän kun on minun ruotuväkikaverini, että hänen pitäisi tulla meillä käymään. Voi hyvä mies. Kuvittele nyt itsesi pyytämässä anteeksi juoksupojalta. Ei se käy. Käytetään nyt ehkä vähän tervettä järkeä. Mitä sinä oikeastaan tarkoitat sillä terveellä järjellä? Terve järki. Mitä se on terve järki? Se on juuri sitä, millä asiat nykyisin maailmassa hoidetaan. Mihin hiiteen ne naiset on jääneet? Tuolla istuu toisessa pöydässä. Anteeksi. Kiitos nyt tästä illasta. Olisi hauska joskus toistenkin tulla ja näitä asioita.
Anteeksi nyt. Laura, meidänkään pitäisi lähteä nyt. Voisiko herra Mäenpää tulla meidän autossa? Niin, kyllä se sopii. Kiitos vaan, mutta kyllä minä voin yhtä hyvin mennä junallakin. Ei tulkaan. No, näkemiin. Kiitos paljon tästä illasta. Kiitos. Kiitoksia kyydistä ja hyvää yötä. Kyllähän se meni paljon mukavemmin kuin junalla. Hyvää yötä. Pirsilläkö se herra ajelee, kun auton ääni kuuluu? Vuorineuvoksen autolla. Oliko Silmannikin siellä? Oli se. Ihme kyllä. Ja toi vielä autolla minut kotiin. Rouvassa kanssa. Ei tyttärensä kanssa. Sä oot joskus maitaparitana leikkinyt sen kanssa. Onpa auto samalla Santelajälläkin, mutta eipä olla enää. Eipä olla, ei. Ja siinä se vika taitaa piilläkin. Kerro nyt siitossa, älä arvoitukseen rupea No puhumaan. joo, totta se tuokin on. Ja luulen, että meikäläiset katsoo vähän liian pienestä reiästä tätä maailmaa. Tuollaistako Roskanen sinulle siellä syötti? Arvasinhan minä sen. Et sinä mitään arvannut. Vuorineuvokset ja muut pöydät näkee vielä pienemmästä reiästä kuin me. Eikä kysymys ole siitä, vaan että me ei kumpikaan olla oikeassa. Ne tahtovat antaa siellä. Tuleeko se tänä iltana vai mennäänkö nukkumaan? Vastauksen. Ei se niin helppoa sanoa yhdellä sanalla, kun on kuullut kymmeniä puheita. Mutta ratkaisu se joka tapauksessa on. Ratkaisu ja ratkaisu. Voi poika parka. Kyllä ne on panneet sun pääsi ihan pyörälle. Tulkaahan nyt tänne, ettei siellä tarvitse huutaa. Turha vaiva, ette te Eskosta mitään irti saa. No tapasitko sinä siellä vuorineuvoksen vai mitä minä kuulin? Mitä sinä sellaista kyselet? Kuulithan sinä sen jo. No en minä vuorineuvoksen kanssa mitään puhunut, jos äiti sitä tarkoitti kysyä. No sitähän minä halusin. Kuinka ihmeessä tulette yhdessä kotiin? Kuinka niin? Yhdessähän me olemme olleet koko illan. Mitä? Juu. Minä olin isän kanssa yhdessä kokouksessa yliopistolla. Ja siellä sinunkin olisi pitänyt olla. Puhukaa nyt kerrankin totta. Missä te oikein olette olleet? Minähän sanoin jo kun minä päivystyspöydässä, sain että kutsukortin. Hyvänen aika. Puhukaa yksi kerrallaan, että ymmärtää mitä te haluatte sanoa. Puhu sinä. Ei no, kerro sinä. Mikä ihmeen tilaisuus tämä sitten oikein oli? No niin, yritän kertoa. Kyllä se minusta oikein hyvä tilaisuus oli. Ja eikä niiden julistus paljon eronnut meidän työväenliikkeenkään ihanteista. Kyllä ne olivat monessa asiassa oikeassa. Se äiti on aina sanonut, että oikeus tulee kerran voittamaan tässä maailmassa. Minä olen aina ihaillut sitä sinun voimakasta uskoasi. Vaikka eihän se aina näytä siltä, että... Eikä näytä nytkään. Ole hiljaa. Isähän se taas ajattelee, että oikeus on sillä, jolla on voima takanaan. Niin me tarkoitammekin eri oikeutta. Niin, siinä se taitaakin asian ydin piilläkin. Että kysymys ei ole siitä, kuka meistä on oikeassa, vaan mikä on oikea. Mikä se sitten on? No, kyllä ne sanovat siellä määritelmän sillä, mikä on oikea. Puhuivat toisesta elämäntavasta. Rakkaudesta, epäitsekkyydestä, niin ja rehellisyydestä ja puhtaudesta. Niitä vanhoja unohdettuja ihanteita. Niin, mutta isä, sinäkin unohdit jotain hyvin tärkeää. Kysymyksessähän oli ehdoton rehellisyys ja puhtaus ja epäitsekkyys ja rakkaus. Tuo on ihan liioittelua, eikä sitä kukaan tosissaan voi uskoa, kun ei sitä voi käytännössä toteuttaakaan. Mutta kyllä täällä jotain uutta henkeä tarvitaan. Meillä on asiat nyt niin huonosti,
ettei niillä vanhoilla keinoilla enää selvitä. Oliko se Janssonen uusi rouvakin siellä? Oli. Kun minä oikein säikähdin, kun yksi niistä nuorista tuli kysymään minulta, että pidänkö minä Janssonin pariskuntaa luokkani edustajana. Mitä sinä vastasit? No, mitä minä siihen olisin voinut sanoa? Onhan Jansson johtokuntasi puheenjohtaja. Kuuliko mä enpää tämän keskustelun? Ei hän ollut siinä. Mainiota. Niin. Minä rupean nyt veitellen ymmärtämään työmiehiä. Meidän työnantajien on päästävä Janssonin kaltaisesta tyypeistä. Mutta sinähän olet aivan samanlainen. Voit olla oikeassa, mutta jos minä voisin muuttua. Ja sitä paitsi, kyllä nuo tosiasiatkin puhuvat selvää kieltä. Yhteistyö työläisten kanssa nostaa kyllä tuotantoa. Muistatko sinä, Laura, niitä lukuja, joita se Linnanmaan pääluottamusmies kertoi? En. Mutta voi äiti, sinulla olisi pitänyt nähdä ne ihmiset, joita siellä oli. Ymmärrätkö, että niillä oli jotakin sellaista, jota meillä ei ole. Siellä oli johtaja ja työläinen, jotka ennen on ollut kuin kissa ja koira. Niin, kyllä ne tosissaan kertovat nyt tekevänsä yhteistyötä ja aivan tasa-arvoisin. Ja nyt sitten on seuraava pari ulos, Esko ja Hilma. Hei pojat, Hilman on viimeinen mies ryhtymään yhteistyöhön. On siinäkin hyväkäs puhumaan yhteistyöstä. Milloin sinä olet noussut ylös? No, sieltä tulee ainakin yksi, joka ei paukuisoi mitään. Kiireesti nyt nukkumaan. No niin, hyvää yötä, Tirjäiseni. Hyvää yötä. Hyvää yötä, Hoopo. Itse olet Hoopo. Hyvää yötä. Terve, terve. Mitä kuuluu? No, kyllähän kuuluu, kun jaksaa huutaa. No, terve. No terve, terve. No, sinähän olet tullut sairaalasta pois vai? No eilähän minä pääsin. Ja kävelet ihan omalla jalallasi. No kyllä sillä vähitellen rupeaa pääsemään. No, mennään sisään. Kyllä se on pirullista tässä meidän talossa. Kun ei täällä koskaan laiteta suojalaitteita aikoinaan, että sitten tapahtuu tommosia onnettomuuksia niin kuin sinullekin. Ja kyllä ne korvaukset on niin pieniä, että ei niillä tavallinen ihminen millään voi elää. Mitä hän olisi sanonut, jos sinulta olisi mennyt koko jalka? Onko ne maksanut sulle muuten jo korvauksesta? En mä vielä ole mitään saanut. Huomenna pitäisi mennä sinne lopputarkastukseen. Vaikka kyllähän se raha jo olisi tarpeenkin. No se on sitten tyypillistä kapitalistien touhua taas toi. No niin, kyllä minä hoidan tämän asian jo tänään. Oliko sulla muuta kuin yksi lapsi? 2 niitä jo on. 2, no mutta eikö toinen aivan pieni? No kyllähän ne on aika pieniä molemmat. No millä ihmeellä ne on tullut toimeen silloin, kun sinä olet ollut sairaalassa näin monta viikkoa? On vaimo yrittänyt vähän töitä tehdä. Oi perhana tätä touhua. Ja nyt sun täytyy ruveta kipeällä jalalla lähtemään töihin. Eikö sitä pitäisi ylihuomenna yrittää? Ei meikäläiselle muuten palkka juokse. Niin kuin noille vuorineuvoksille. Halo, Hilman. Vuorineuvos Hilman. Ja se lisenssi. Eikö se vielä ole tullut? No odottakaa hetkinen. Onko se lisenssi mennyt? Niin se Etelä-Amerikan. No mutta minähän sanon, että on kiire. No heti. Halo. Joo, niin kyllä se eilen meni, että kyllä se on teillä siellä. Ja pistäkää nyt kerrankin töpinäksi. Niin, mehän joudumme täällä työttömiksi. Eikä se nyt käy päinsä. Kyllähän sen tiedätte. No niin. No, selvä on. Halo. Niin, joo.
minä soitin. Joo, se meidän huvilapumppu, se on taas jäätynyt. Aivan. Joo, lähettäkää sinne mies heti. No, Nieminen vaikka. No mitä, taasko? Niin. No, antakaa sille miehelle lopputili, että pääsemme hänestä. Lähettäkää joku toinen mies. Niin. Haloo, Hilman. Jaa, terve. Joo. Niin, mutta eihän minä mitään ole luvannut. Kyllähän sinä tiedät, minkälainen se työteho nykyään on. Joo, ei siitä tahdo tulla mitään. En minä voi luvata. Niin, no, koitetaan. Soita uudelleen ensi viikolla. No niin, selvä. Pyytäkää Reunanen tänne ja heti. Kyllähän nämä urakkahinnatkin pitäisi saada vähitellen niin kuin kuntoon. Eihän sitä meikäläinen ihan tyhjällä elä. No, mitä te niistä puhutte? Luottamusmies Mäenpäähän niistä käy minun kimppuun joka päivä. No, Mäenpää, se nyt ei enää nauti oikein työntekijän luottamusta. Ja kyllähän nämä asiat pitäisi hiljalleen niin kuin hoidella. Niin, no, joka tapauksessa ei kuulu minulle ja minulla on tästä muuallakin asiaa. No mitäs sinä taas täällä juokset? Pitäähän jonkun asioita hoitaa, kun sinä et näy tekevän yhtään mitään. No mitäs minä nyt oon jättänyt tekemättä taas? Nämä urakkahinnathan ovat päin helvettiä. Eihän näihin ole tullut minkäännäköistä muuta. Mitä pirua sinä juokset niiden kanssa täällä joka päivä? Kun varsin hyvin tiedän, että minä en voi sillä asialla enää yhtään mitään. Puhu mestarille, jos haluat omat... Nyt on turhaa, kyllä sinä sen tiedät. Sinun on esittävä asia liitossa. Liitossa ja liitossa. Kyllähän sinä varsin hyvin tiedät, että minä voin mennä jokaista mutteria sinne hinnoittelemaan. Se on tämän talon asia. Ei siellä ole paljon tärkeämpiä asioita hoidettavana. Eipä tietenkään. Niin kauan kun siellä on sellaisia miehiä kuin sinä. Kuinka sinä viittit puhua vannalle puoluekaverille tolla lailla? Kehtaatkin. Ja mitä sinä puhut joukolle tuolla minun selkäni takana? Ja kaiken takana on se, että sinä vaan haluat päästä itse pinnalle. Onko tuo nyt sitten sitä kaunista puhetta? No jaa, mutta tiedäthän sinä varsin hyvin, että minä olen tehnyt kaikkeni, mitä voidaan näiden urakkapalkkojen hyväksi. Ja minkäs sinä teet, kun talo ei yritäkään maksaa mistään työstä kunnollisesti? Ei se auta ennen kuin johto muuttuu tässä talossa. Täytyyhän niiden noudattaa sopimuksia. Sopimuksia ja sopimuksia. Ne soveltaa niitä niin kuin ne itse tahtovat. Ja sitä paitsi tuo sinun vaatimuksesi on vastoin meidänkin sopimustamme. No mutta silloin meidän on saatava aikaan uusi sopimus. Mutta teidän täytyy siellä työnantajaliitossa hoitaa, että saadaan aikaan niin kuin kompromissia. Me tällaisia palkkoja pysty maksamaan. Ei se käy. Ammattiliitot vaativat nyt jo korotuksia urakkapalkkasopimuksiin ja kyllä se on sillä tavalla, että jos emme nyt nosta palkkoja, niin kyllä täällä syntyy lakko. Pitäisi niille jo saada vähitellen jauhot suuhun. Muuten, minkälainen se mieliala on nykyään siellä tehtaalla? No, ei se ole kaksinen ja työteho on ihan olematon, vaikka kukapa sitä mitään tekisi, kun palkka juoksee muutenkin sopimuksen mukaan. Yli-insinööri Reunanen, täällä olisi ulkolinja puhelu. Voinko minä yhdistää sen tänne? Ei antaa odottaa, vaan minä tulen sinne huoneeseen vähän ajan päästä. Ja se uusi luottamusmies. Se on ihan yhtä mahdoton kuin isänsäkin. Siellä se jahnaa urakkahinnoista ihan niin kuin niissä olisi jotain korjaamista. Minusta tuo Mäenpää vaikuttaa aika mukavalta mieheltä. En tiedä. Samoja pulliaisia ne ovat, niin kuin isänsä oli pahempi. Kiitä onneasi, että ne valitsivat hänet, eikä sitä toista seppää. Mikä hänen nimensä on? Purastaksa tarkoittaa? Niin, juuri hän. Minä luulen, että sen kanssa tulee paremminkin toimeen, ainakin kahden kesken. Julkisestihan se tietysti laulaa samaa laulaa kuin ne kaikki muutkin. Mutta Mäenpää, niin siihen pitää suhtautua niin kuin Hilmaa. Ne on yhtä tyhmää joukkoa kaikki, eikä sen puhumisesta parane. Ja mitä tommonen mies kuin Reunanen, joka on maailman tyhmin ukkeli? Kuinka sen kanssa voi saada yhtään asiaa selväksi? No, kuka voi, kuka ei. Pääluottamusmies. No, terve, terve. Joo. No niin, mä tulen heti. No, hei, hei. Soittiko Koponen sulle? Mistä sä
enää saa sitä urakkajuttua selviämään. He vaativat uutta pääluottamusmiesvaalia. Joo, minä menen puhumaan sen kanssa. Terve, hei! Anna tulla vaan, on se ennenkin tullut. Elikaataa täydempi kuppi vaan. Kai sinä tämän haluat, tämän kupin vielä. Kiitos hyvin mielelläni. No kuule, ole nyt hyvä ja ota vähän lisää. Ota vielä tätä, ota näitä Kiitos, minä olen pikkuleipiä. kaikkia. Kiitos. Tässä on niin vähän niitä kaloria. Kiitos, kuule nyt minä olen ottanut. Minä olen niin lihonnut viime aikoina, että minä en mitään enää uskalla syödä. Ihan, vaikka minä joka aamu voimistelen niin mikään ei auta. Mutta ethän sinä ole lihava. Sinä olet olen niin lihava. Mutta katso minkä näköinen minä olen todellakin lihava. Sinä et ole ollenkaan lihava, mutta oletko nähnyt viime aikoina tohtorina Koskista, etenkin hänen Pariisin matkan jälkeen, vaikka hän toi niin hienot korsetitkin Parista, eihän näitä ollenkaan. No missä sinä hänet olet nähnyt? No viime perjantaina siellä kokouksessa. Ai jaa, siellä kokouksessa. Minä en päässyt sinne kokoukseen. Siellä. Ikävä kyllä minä en voinut päästä. Meillä oli vieraita. Jossa. Me saimme muuten hienon idean siellä. Meidän täytyisi lähettää 2 edustajaa Geneven kokoukseen. 2 edustajaa meidän yhdistystä? Se on mahdotonta. Ei meillä ole siellä semmoisia, joka lähettää ulkomaille. Kyllä, meillä on niin intelligenttiä ihmisiä ja yksi olet juuri sinä. Sinä olet juuri minä sopiva. en missään nimessä, en missään nimessä. Mutta sinä voit olla sopiva, hyvinkin sopiva henkilö. No jaa, kyllähän he vähän sitä ajattelivat. Olenhan minä nyt ollut yhdistyksen varapuheenjohtaja 10 vuotta. Ja samaa mieltä kuin he, minäkin olen. Mä olen juonut niin kamalasti, vaikka mä voimistelen jo. Minä olen ihan, sinä olet paikalla, mutta katso, minä olen todella lihava. Sinä olen lihava, vaikka sinä näet. Voi taivas noita tantteja. Kyllä sulla maat olla hauskaa Elsa. Kyllä ollut siellä, luoja kiitos. Meilläkin oli niin tylsä, että siinä ei ollut mitään rajoja. Mutta meillä pidetään hipat ensi lauantaina ja niistä tulee kaikkien aikojen, kun vanhuksetkin lähtee pois. Ja tiedätkö kuka sinne tulee? Kai. Voi se ääliö. No, mutta ettei se tuota miltä ennen ole ollut. Ei katso, en mä muutenkaan aio tulla sinne. Mikset? Ei mua huvita. Mikä sua oikein taas vaivaa? Ei mua huvita, onko tää mikään nykyään. Tiedätkö, missä mä olin eilen? Ei, missä se? Mä olin isän kanssa yhdessä kokouksessa. Isäs kanssa? Joo. Mikä kokous se oli? Mä tiedän, mä oon ajatellut sitä koko päivän. Kyllähän meillä täytyisi olla jotakin muutakin tekemistä kuin hippaaminen ja kaikki tommonen. Totta kai. Lukee ahkerasti ja suorittaa loppututkinto. Ja mennä naimisiin ja tulla tuollaiseksi yhteiskunnalliseksi kanaksi kuin nuo tuolla. Ei kiitos. Älä viitsi. Katso, mä näin siellä semmosia ihmisiä, jollaiseksi mä haluaisin tulla. Niillä kerta kaikkiaan oli jotain semmoista, että sinulla ja minulla ei ole. Ja musta tuntuu, että meidän pitäisi tehdä jotakin. Tehdä jotakin. Mitä sä luulet, että me muka voitais tehdä? Sitä me menen keskiviikkona oppimaan meidän tehtävän pääluottamusmiehen kanssa. Onko se komea? En mä tiedä. Mutta hänet sinä otatkin sinne meidän nippoihin, niin sinäkin tulet. Kiva. En mä tiedä. Komeita puheita ne kyllä osaavat pitää ja luvata kaikkia hyvää. Mutta kyllä se on nähty, ettei kapitalisti ole koskaan pitänyt lupauksiaan. Niin, näettekö työnantajat käytännössä ensin, mitä sellainen yhteistyö ja yhteisvastuu on? Kyllä mekin sitten mukana ollaan. Se on turha toivo. Kyllä meidän yhteistyö tunnetaan. Työmies tekee työtä ja kapitalisti korjaa tulot. Ei, se on ainoa keino, että yhteiskuntajärjestys muutetaan. Kyllä se tosiaan muuttaa tarvitseekin, ainakin tässä talossa. Tarkoittaako äiti, että pitäisi vaihtaa diktaattoria niin kuin isä ehdotti vai siirtyä todelliseen demokratiaan? Mitä pirua te oikein vihjailette? Taas sä kiroilet lasten aikana. Minä saan puhua omassa talossani mitä minä tahdon. Tiedä sinä se. Minne sinä menet? Tässä meidän molemmille kuuluu. Tuo paita on silitetty, äiti. On. Ei ole omena puusta kauas pudonnut.
Päivää. Te olette kaupunkiin menossa? Joo, oletteko tekin vai? Joo, mä luulen, että me ollaan menossa samaan paikkaan. Eikö teidätkin ole kutsuttu sinne insinööri Suvanon luoksi? Kyllä, ai te tulette sinne myöskin. No. Tulkaa sisälle autoon, niin mennään samaan matkaan. Kiitos. En minä ole kyllä ennen naisen ajamassa autossa ollutkaan. Se onkin vähän vaarallista, mä oon hirveän huono ajan. No, luojan kiitos, minun on henkivakuutettu. Se meidän emäntämme ajatus siitä, että jokaisen ihmisen ratkaisut vaikuttaa ihan koko maailman tilanteeseen. Niin, kyllä se varmasti niin on ja kyllä se Penttikin oli oikeassa siinä, kun hän sanoi, että meistä teollisuuden ihmisistä se nyt riippuu mihin päin maailma menee. Ja se menee nyt kyllä päin helvettiä. Kyllä minun muuten täytyy sanoa, että kyllä siitä on ero insinöörillä ja insinöörillä, kun vertaan tämän illasta isäntäämme meidän tehtaan johtajia. Vaikka mitä sitä näin takanapäin puhuu? Anteeksi nyt. Niin no sehän me ainakin opittiin tänä iltana, että pitäisi olla rehellinen. Joo, mutta aloittaa itsestään. Niin. On se muuten hassua, että jos joku olisi sanonut mulle pari viikkoa sitten, että me istuttaisiin tässä näin ja puhuttaisiin tämmöisiä asioita, niin mä olisin ajatellut, että on ihan pähkähullu. No jaa, kyllä minä voin sanoa aivan samat sanat. Ja kuitenkin musta tuntuu, että on ihan oikein, että juuri me molemmat puhutaan näistä asioista. Niin, kyllä minä tiedän, että tällä tiellä on kaikki mahdollisuudet voittaa ja maailma todella tulee uudeksi, mutta kyllä minä sittenkin epäilen. Mitä? No jos minä kerran lähden liikkeelle, niin se on myöhäistä sitten enää peruuttaa. Ja jos isänne ja ne muut siellä teidän päässänne ei lähdekään, niin mitäs me sitten tehdään? Siellä on kai sitten minun tehtäväni. Olishan se vetkaa, jos me molemmat tultaisiin samalle puolelle barrikaadia. Ei oikealle eikä vasemmalle, vaan toiselle tasolle. Vois käydä ehkä päisetuotantokomiteassa. Ottaa esille tämä asia mutta se on vaan ikävä, että se on minun tehtäväni. Niin, mutta jonkunhan täytyy aina aloittaa. Ja ainakin mitä minä nyt ymmärrän sitä tuotantokomiteasta, niin teidän asenteenne on ihan ratkaiseva siellä. Isään nähden ja teidän tovereihinnekin nähden. Niin, voi olla. Mutta mä en ainakaan tällä istumisella usko mihinkään ihmeisiin. Ja se on parasta, että sanoo, että perästä kuuluu se on torventekijä. Tulen jyrkästi vastustamaan tätä. Joka kokouksessa minun on täytynyt sanoa, että tuotantokomitea on vain neuvoa antava elin, eikä sen tehtävänä ole esittää tällaisia mahdottomia vaatimuksia työnantajille. Samoinhan tekin te työntekijät. Herra Furan on hyvä ja on hiljaa, eikä keskeytä toisten puheenvuoroja. Mitä ei sitten pysyä asiaan? Puhe sopii paremmin teihin itseeni. Kuten sanoin, jos lähdemme tälle linjalle, ei yhtiö voi sitä taloudellisesti kestää. Me joudumme vähentämään henkilökuntaa, siitä on seurauksena työttömyys. Jos tämä vaihtoehto on herran mielestä parempi, niin olkaa hyvä. No tuo oli selvää kieltä. Ellei me tyydy kurjiin oloihimme, niin saamme laput. Minä olisin halunnut vastata yli-insinööri Reunaselle tuohon kysymykseen tuotantokomiteasta, koska täällä tunnutaan yhä edelleen olevan eri mieltä siitä asiasta. Meidän työntekijöiden mielestä tuotantokomitea on erittäin tärkeä. Paikka, jos saatte esittää loppumattomia vaatimuksianne. Onneksi niitä ei sentään tarvitse noudattaa. Ei, vaan paikkana, jossa me kaikki teollisuuden eri osapuolet ja etupiirit kohtaamme toisemme tasaveroisina. Turha toivo. Ja toiseksi paikkana, jossa eri etupiirien asiat käsitellään yhdessä ja niihin löydetään yhteinen oikea ratkaisu, jota ei koskaan toteuteta, jota kaikki pyrkivät noudattamaan. Ja se meidän olisi nyt tehtävä näissä esityslistan asioissa, jotta me todella teoillamme voisimme näyttää tuotantokomitean oikeutuksen ja todellisen tarpeellisuuden. Yrittäähän voi. Eri asia on sitten, miten se onnistuu. Jos minä kuitenkin vielä jatkaisin. Minä olen nimittäin viime päivinä nähnyt yhä selvemmin, että ellei me näissä omissa pienissä asioissa opi näkemään, mikä on oikein ja myöskin yhdessä toimimaan sen mukaan, niin kuinka sitä voidaan tehdä suurissa kansakuntaa ja kansoja koskevissa asioissa.
Tahtoisinkin nyt tässä urakka-asiassa sanoa perustaksi, ettemme ajattelisi kuka meistä on oikeassa, vaan todella miettisimme mikä on urakkahinnoittelun oikea perusta. Ja silloin emme yksinomaan ajattelisi meitä eri osapuolia, vaan myöskin tuotteen saajaa. Minun täytyy oikein kiittää pääluottamusmiestä noista sanoista. Jos tuolla pohjalla lähdetään asioita käsittelemään, niin tuotantokomiteasta tulee tärkeä elin teollisuudemme sisäisten asioiden hoidossa. Minä ehdottaisin, että jokainen meistä ottaisi tämän urakkakysymyksen uudelleen harkittavaksi tällä pohjalla. Ja sitten pitäisimme toisen kokouksen vaikka ensi perjantaina. Kannatetaan. Nämä kokoukset on määrä pitää vain 4 vuodessa. Vähintään. Niin. Kannatetaanko? Kannatetaan. Siis ensi perjantaina sama aika ja sama paikka. Ja minä katson sitten kokouksen päättyneeksi. Hetkinen vielä. Kokouksen ulkopuolella yksityishenkilönä minä haluaisin sanoa, että tämän meidän yhteistyömme perusehtona on se, että me jälleen oppisimme luottamaan toinen toisiimme. Ja siksi minä haluaisin vilpittömästi pyytää anteeksi omia virheitä. Ennen kaikkea sitä väärää arvostelun ja ennakkoluulon ja kateuden henkeä, joka minussa on ollut ja joka on kohdistunut työnantajien edustajiin. Eikä minulla muuta sitten ollutkaan. Missähän se isä ottaa viipyä? Kuule, tiedätkö, pitikö sinä mennä kaupunkiin tänään? En tiedä. Kuule äiti, mitä sä sanoisit, jos en mä lukiskaan lääkäriksi? Älä hupsuttele. Mitä sinä sitten taas tekisit? Kun mä olen ajatellut, että jos mä menisin auttamaan isää sinne tehtaaseen. Ymmärrät, että meillä ei ollut oikein yhteistyötä isän kanssa. Yhteistyötä isän kanssa. Se on mahdotonta. Hän ei edes kuuntele, kun hänelle puhuu. Ja sitä paitsi, hän ei halua tehdä mitään muuta kuin mitä hän itse haluaa. No, mutta mitä me sitten olemme tehneet? Hyvänen aika. Minä olen koko elämäni tehnyt kaikki hänen hyväksiä. Ja minä ainakaan ole. Ja katso äiti, en mä usko, että se on oikein, että me tehdään mitään ihmisten hyväksi. Vaan meidän täytyy tehdä ihmisten kanssa. Se on ihan sama asia siellä tehtaalla. Että siellä on tehty hyväntekeväisyystyötä ja sosiaalista työtä ja siellä on annettu avustuksia ja ei maailma ole tullut yhtään sen paremmaksi. Vaan mä luulen, että tarkoitus on, että me tehdään yhteistyötä ihmisten kanssa. Ja ennen kaikkea työläisten kanssa. Mitä sinulla on tekemistä työmiesten kanssa? Katso äiti, mä luulen, että ei musta kuitenkaan tule hyvää lääkäriä. Mutta mä luulen, että mä voisin tehdä jotakin siellä tehtaalla. Se on paljon tärkeämpää tällä hetkellä maailmassa ja meille. Missä Laura on? Laura, missä sinä olit eilen illalla? En mä ollut missään. Keskiviikkona mä olin sen luokkatoverin luona. Oliko siellä niitä nuoria, jotka olivat siinä kokouksessa? Oli. Kuka niin? Oliko Mäenpää siellä? Oli. Tiedätkö sinä, että meillä oli tuotantokomitean kokous tänään? Kyllä siitä oli puhe. Oliko puhe myöskin siitä, mitä Mäenpää piti siellä tehdä? Hän sanoi vaan, että perästö kuuluu. Niin kuuluu. Hän nolasi minut ja meidät kaikki aivan perusteellisesti. Nolasi? Niin nolasi. Ja vielä niin hyvin, että en tiedä mitenkä täällä enää kunnialla selviää. Isä Kirtti, ole hyvä ja kerro nyt, mitä hän sanoi? Hän pyysi anteeksi. Mutta mitä varten? Ja sinä myös? En. Ja siinä sitä juuri ollaan. Ensin se mies esitti mitä hienompia ajatuksia ja osoitti meille tien tästä umpikujasta. Mutta sitten se loppui.
En ole koskaan ollut niin epämiellyttävässä tilanteessa. Voi isä, sinunkin olisi pitänyt pyytää anteeksi. Sillähän se olisi ollut aivan selvä. Vai eikö sulla ole mitään syytä? Kuule Laura, jos sinä olet kaiken tämän takana, niin hoida se myöskin loppuun. Selvä. Jos annat minulle vapaat kädet toimia ja tottelet. Koita sitten. Mutta muista sen, siltä mieheltä minä en koskaan pyydä anteeksi. Selvä, kaikki aikanaan. Onkohan johtaja Linnamaa tavattavissa? Kiitos. Isä. Mitä? Tule tänne. Se on johtaja Linnamaa. Sinä varmasti haluat puhua hänen kanssaan. Pidä nyt sanasi. Halo? Ja vuorineuvos Hilman täällä. Hyvää päivää. Niin, minä kiittäisin siitä kokouksesta vielä. Niin, no siitä syystä minä oikeastaan soitankin. Huomenna, niin. Joo, 2 ajoissa minulle kyllä sopisi. No, kiitoksia kovasti vaan. Täällähän näkyy olevan teidän osoitteena tässä luettelossakin, että kyllä minä sinne teille löydän. Kiitos vaan, kiitos näkemiin. No oliko se nyt niin kauhean vaikeata? Mitäs tämä oikein tarkoittaa? Minä en ymmärrä mitään enää. No ei täällä kukaan enää mitään ymmärräkään. Tietääks Helli, ketä siellä asuu siellä omakotialueella, niissä punaisissa taloissa? No, mitäs Laura sillä tiedolla tekee? Mä ajattelin vaan, että se olisi kiva tietää, ketä siellä päin asuu. No, se isompi on Pitkäsen. Se toinen? Se on Mäenpää se. Kyllä sitä on kautta aikojen ollut työväenliikkeessä mukana miehiä, jotka ovat tehneet meidän hyväksemme enemmän kuin joukkovoima. Ei ne ainakaan anteeksi ole pyytänyt. Joo, mutta kyllä sinä kuitenkin olet lähtenyt oikealle tielle ja saat olla varma, että me kaikki muut olemme sinun tukenasi. Ainut tässä on se, että Puranen tulee varmaan käyttämään valttina tätä sinua vastaan, päästäkseen itse sinun paikallesi. Sehän on selvä, jos sulla on vähänkään järkeä. Joo, mutta siinä hän lyö kyllä kirveensä kiveen, sillä kyllähän jokainen tervejärkinen mies käsittää, että hänen omaa parastaan tässä ajetaan. Älä luulekaan, että kaikki meikäläistä ajattelee tuolla lailla. Ei, ja sen tähden tämä asia ei niin yksinkertainen olekaan. Ei sitä pahaa meistä niin vain nujerreta. Eipä kai. Mutta pidä sinä vain pintasi, kun olet tälle tielle lähtenyt. Niin, kyllä me aina perässä tullaan. Kyllä tästä asiasta aina puhetta riittää, mutta tässä on jo kiire lähteä kotia syömään. Se on totta se. Terve. Terve vain, terve. Hei. Lähteekö sisään keittiölle? Mennään vain. Minä jäisin mieluummin tähän. Siellä keittiössä on niin ahdasta. Äiti menee nyt lukemaan kerrankin lehtiä. Kyllä mä tiskaan nyt tällä kertaa. No mistä se semmonen tuuli nyt puhaltaa? No, äiti nyt retkinyt tarpeeksi jo tossa iässä. Kalle. Mitä nyt? Etkö kuullut, mitä Esko sanoi? No anna olla, en minä nyt ehti lukemaan, kun täytyy paikkaa Eskollekin puhtaat alushousut. Minun tuli niin hyvä ollakseni, kun minä kuulin, mitä sä olit siellä kokouksessa sanonut. No eihän se nyt paljon ollut. No, minä vaan pelkään, että tiesi tulee olemaan hyvin raskas. Voi olla.
Olikohan se sinulta, Esko, tarpeeksi viisaasti tehty tuo anteeksi pyyntö? Ei kai siinä mitään viisautta kysytä. Minä vain ajattelin asemaasi työväen edustajana, sillä eivät kaikki ole kanssasi samaa mieltä. No mutta jos mies on tehnyt väärin ja uskaltaa pyytää anteeksi, olkoon hän kuka hyvänsä, niin sitä miestä minä kunnioitan. Onko siellä vielä tiskiä? On. Tuo kaikki tänne. Hyvinhän tuo sulta näkyy käyvän. Kyllähän tämä käy. Katsos tuonne ulos. Mikäs siellä on? Tuo katso. Oho. Lähde sinä vain. Kyllä minä hoidan tämän lopun. No joo. No, mitäs se vuorineuvoksen tyttö täällä päin köppäilee? Päivää. Mä tulin onnittelemaan luokkataistelijaa hänen hienosta voitostaan. No kiitos vaan, mutta eihän siitä nyt mitään onnittelemista ole. Olihan se hurjan ihanasti. No, olisipa hauska kuulla, mitä teidän isänne sanoi siitä. Voi isä oli kiukkunen kuin ampiainen, kun ei huomannut pyytää anteeksi. Ai niin. No, te et olekaan täällä päin kävellytkään ennemmin. No en mä... Tässä voitais lähteä vaikka kävelemään. Joo, hyvä. Tämän puolen maisemia katselemaan. Kyllä se olisi niin ihanaa, kun Linnanmaa voisi auttaa isää. Vaikka tietysti isän täytyy itse löytää oma tiensä ja tehdä ratkaisunsa. Isä on kyllä juuri semmoinen ihminen, että hänen ei kyllä muiden ihmisten puheet ollenkaan vaikuta. Niin kuin kai tekin olette. Niin, pari päivää sitten minä olisin ollut aivan samaa mieltä. Kyllä minä nyt uskon, että ne puheet vaikuttaa. Tämmöisetkin puheet. Vaikka eivät tietysti aikaisemmin ennen kuin me todella itse uskomme tervenneemme päämme seinään. Tässä me oikeastaan vasta näin. Kuinka todella pieni minä olen. Ja voimaton. Kun minä tuijotin noita voimajohtajia, niin minä todella ajattelin, mistä minä saan voimani ja minkälaista voimaa se on. Kestääkö se kaikki myrskyt niin kuin noin? Ja kestääkö se koko elämä? Niin, silloin minä rupesin ajattelemaan, että ajanko minä todella miesten etua ja heidän parasta. Vai onko minulla kaiken takana vaan oma eteenpäin pääsy. Kysymys on siitä, olenko minä repivä voima vai rakentava voima tässä maailmassa. Te ette ainakaan ole semmoinen täydellinen nolla, joka ei tee mitään. Niin minä. Se ei ainakaan vie maailmaa huonommaksi. Se on ihan sama asia. Täällä meidän punaisten haudalla minä näin, että täytyy rakentaa uusi maailma, jossa tämän toistuminen ei enää saa olla mahdollista. Tässä minun taisteluni käytiin loppuun ja minä näin vastauksen ja lupauksen paremmasta maailmasta ja uudesta ihmisestä.
Meillä on nyt valtit käsissämme. Emme voi sallia pääluottamusmiestä, joka veljeilee työnantajan kanssa. Sellainen mies on luokkamme petturi. Meidän on kerrottava, että Mäenpää siirsi kaikki asiat hamaan tulevaisuuteen, antamatta kokouksen niitä lainkaan käsitellä. Ja toverit, ei muuta kuin uudet vaalit vaan. Kyllä minä pidän huolen siitä, että saadaan 30% korotus aikaa. Sittenpähän nähdään, kumpiin meistä ajaa työväen asiaa. Mäenpää vai minä? Hyvää päivää. Minä tulin tuomaan tämän meidän ehdotuksemme näistä urakkahinnoittelun perusteista, jotta me vähimmät riitapuolet voisimme sopia näistä asioista jo etukäteen, ainakin keskustella. Tämä nyt on ainakin aivan mahdotonta. Ja minä kun luulin, että te olitte alkaneet ymmärtää näitä asioita. Saisinko minä tietää, mitä kohtaa insinööri tarkoittaa, vai onko koko esitys teidän mielestänne väärin? No ei, no kyllähän tämä nyt ehkä muuten menettelee, mutta tämä, että hyvin suoritetusta urakoista olisi maksettava erikoinen lisäkorvaus työn laadun ja urakkaajan mukaan, yhä vaan mahdottomia vaatimuksia. Jaa, sehän oli mukava, että mä näin teidät täällä. Tahtoisin vielä kerran kiittää teitä siitä tuotantokomitean kokouksesta. Ja olen pahoillani siitä, että minä vastannut teidän anteeksipyyntöönne, vaikka tosisesti minulla olisi ollut syytä siihen. Mutta nyt minä sen teen. Kiitoksia, vuorineuvos. Mikä tämä? Se on se urakkaaveri. Teillä näkyykin olevan uusia suunnitelmia. Juuri tästä minä olisin juuri tullut sinun kanssakin juttelemaan. Mutta tämä viimeinen pykälä, sehän on mainio. Ajattelin juuri asiaa samalta kannalta, että jos minä olisin urakan saaja, onnittelen. Teidän yhteistyönnehän on tuottanut hyvän hedelmän jo heti alkuunsa. Niin. Huomenna tuotantokomitean kokouksessa me voimme sitten ottaa aivan muita asioita käsiteltäväksi, koska tämä näkyy olevan noin selvä. Sitähän minäkin. Ja eihän se kauan kestänyt, kun me siellä alhaalla miesten kanssa tuo sopimus tai luonnos tehtiin. Ja nythän tämä asia kerrankin on selvä yhdellä kertaa. No niin. Ne on tullut ajatelleeksi, että minä olen laiminlyönyt niitä henkilökohtaisia suhteita tehtaassa kokonaan. Ja nyt minä ajattelin tehdä kierroksen siellä. Tuletko sinä mukaan? Ei minä mennä. Minun kai sitten täytyy tehdä Kanossan matkani yksin. Vai mitä te arvelette? Ei, ehkä se on parempi niin. Tai odottakas, kyllä minä luulen sittenkin, että on oikein, että minä tulen mukaan. No niin, se helpotti paljon. Perhanan idiootit. Mitähän ne miehet oikeastaan täällä ajattelevat työstä ja johdosta täällä ja minusta? Ja... Se on hyvin vaikea kysymys. Ehkä se nyt ratkeaa, kun vuorineuvos käy tutustumassa miehiin ja puhuu heidän kanssaan. Niin. No, kysytään tältä mieheltä. No, tässä olisi yksi... Ei, kysytään tältä. Päivää. Päivä. Mikä teidän nimenne on? Mutikainen. No, pidättekö työstä? En. Niin, tarkoitan, eihän tämä mitään miellyttävää ole. No mitä te pidätte talosta? Samanlainen se on kuin työkin. No sano nyt reilusti vuorineuvoksella, mitä sä ajattelet. No huono palkka ja työstä haukutaan.
Vai onko se henki sellainen? No jaa, kyllä se vähän semmonen on. Parhaita hittareita. Niin. Onko tämä urakkatyö? Kyllä. No, mitä te nyt tienaatte tästä? Noin 200 markkaan tunti. Jaa. Voidaan siitä saada paremmin. Vielä parempaa vai? Ei, minä sitä tarkoitan. Minä tarkoitan voitte tienata vähän paremmin. Jaa. Mikä tämä tulee? Tuleepahan vaan. Tämä tulee tuon kuivaajaan, jota juuri tuolla tehdään. Näkyy olevan hyvää työtä kyllä. No niin. Olisit sä nyt voinut vuorineuvokselle vähän kauniimminkin puhua. Koska sä oot herrojen kanssa kävele? No, täytyyhän niillekin työtä näyttää. Päivää, Viljanen. Terve. Päivää. Kuinka se vuorineuvos on saattanut tänne päin? No, täytyyhän siellä joskus täälläkin käydä. No ei ole ainakaan näkynyt yhdessä sinun kanssasi. No eikö ole jo korkea aika? No, ehkähän ne asiat rupee luistamaan noinkin. No, aivan varmasti. Terästä. No, sitä terästä. Tätä on Ukko. No, eikö se tunne? Hei, mistäs minä kaiken maailman miehet tunnen? No, se on meidän talon vuorineuvos. Joo, en ole ennen täällä käynyt. Ei, mutta kyllä se nyt on muuttunut se Ukko. Kyllä tämä muuttuu, kun täällä käy. Niin. No, onko tämä mukava työpaikka? No jaa, meneehän se. No kai täällä viihtyy, kun on noin hyvä järjestys. Kyllä, täällä järjestystä on. Niin. Kiitos. No, terve. Terve. Oli sinä äijä. Monta kertaa ajatellut, että noin varat tuolla, niin ne kuvaa juuri meidän elämäämme täällä. Ne on yhtä arvotonta ja yhtä kovaa. Ja ei me millään muulla lailla selvitä, ellei me opi hallitsemaan itseämme samalla lailla, kun noita patojakin hallitaan. Mutta ei se onnistu, jos ei meillä ole jotain korkeampaa voimaa apuna. Joo, mä istun tässä ja luen sosiaalipolitiikkaa suurella innolla. Joo. Ai, tuutte tänne majalle? Niin, en mä sunnuntaina mitään tee. Lupasko Matti tulla? Joo, kyllä mä sitten tulen. Niin, no voin mä kysyä Eskoa, mutta en mä usko, että hän tälläkään kertaa tulee. Kuule, et sä oon nähnyt äitiä siellä päin? Ei, hei, kuule, äiti tulee tässä juuri. Joo, no hei. Missä sä oot ollut koko päivän? Arvaapas. Minä... Ai Linnalle, aivan niin. Voi äiti, kerro mitä siellä tapahtui. Kato Laura, se oli niin, että minä huomasin, että teissä oli tapahtunut isässä ja sinussa suuri muutos. Ensin sinä tulit pyytämään anteeksi ja sitten isä tuli pyytämään anteeksi. Ja minä halusin niin äärettömän mielellään tulla samaan tilanteeseen kuin tekin. Mutta minä en käsittänyt mitä minä tekisin. Mutta lopullisesti minä huomasin, että Linnaavan perhe on ainoa perhe, mistä minä voisin saada nämä tiedot. Ja siellä minä nyt olen käynyt. Ai, mutta minun keppini se jäi tehtaalle. Se varmasti jäi minun huoneeseeni, että koppiin sinne. Minä toimitan sen huomenna. No niin, kiitos. Kyllä ne on kovin erilaisia nuo miehet tuolla tehtaassa. Esimerkiksi toi äkäinen hitsari. Hän on yksi niitä epäluuloisimpia miehiä siellä. Olkaa hyvä, istukaa. Kiitoksia. Ajatella, että minä en koskaan aikaisemmin ole halunnut erikoisen mielelläni astua tähän huoneeseen. Niin, kyllä minun täytyy rehellisesti myöntää, että en minäkään ole mielelläni nähnyt teitä täällä. Mutta uskon, että nämä
molemminpuoliset vierailut eivät lopu tähän. Varmasti. Ainakin niin kauan kuin me näin ajattelemme. Minä muuten tuolla tehtaalla sain ajatuksen, että emmekö me nyt voisi ottaa tuotantokomiteassa esille tätä henkilökohtaista suhtautumistamme alaisiin ja miksei työtovereihinkin. Niin, minä ajattelin aivan samaa. Sillä se on tärkein asia nyt tällä hetkellä. Minähän näin äsken tehtaalla, kuinka minä olen laiminlyönyt tätä asiaa. Niin no, ehkä sitä nyt on tehty vähän muuallakin jossain määrin. Kyllä minä sanoisin, että meillä todella on yhteistyömahdollisuuksia. Niin, kyllä minustakin. Jos teillä on vaikeuksia niistä puoluetovereistanne, niin kyllä minun täytyy sanoa, että ei minulla ole sen helpompaa oman johtokuntani kanssa. Ei varmaan. Mutta väärinkäsitysten välttämiseksi minä sanon heti kärkeen, että poliittisilta mielipiteiltäni minä olen sosialisti ja minä pysyn sosialistina. Mutta eihän se meidän yhteistyötämme estä. Aion minäkin pysyä porvarina. No, vaikka olisihan se nyt jo korkea aika teidänkin. Aika teidänkin ymmärtää, että yksityisyrittelijäisyys on ainoa terve talousjärjestelmä. No eikö sä meinaa lähteä kotiin ollenkaan? Kohta. Kauanko se kestää vielä? Eihän tää kauaakaan, muutaman minuutin. Mun täytyisi mennä Purasen luo vielä käymään tänään. Minä tässä vaan ajan, että eikö tuo sinun uusi aattesi vain pönkitä kapitalismia? Vai? Siitä me juuri puhuttiin vuorineuvoksenkin kanssa ja väittelimme tuolla ylhäällä. Ei se pönkitä mitään. Mutta minä uskon nyt, että pelkkä sosialisoiminen sinänsä ei riitä, vaan kaikki täytyy lähteä ihmisestä itsestään. Ja siksi minun ja sinun on muututtava, että yhteiskunta ja maailma muuttuisi. Ja vasta silloin syntyy todellinen sosialistinen yhteiskunta, kun sitä hallitsevat ihmiset pyrkivät elämään ehdottoman rehellisesti ja epäitsekkäästi. Ja rakastavat toinen toisiansa. Se on kovin hidas ja vaikea tie. Niin, mutta se on ainut tie. Siihen, mihinkä me pyrimme. Todelliseen veljeyteen ja vapauteen ja tasa-arvoisuuteen. Vai näetkö sen ei jossain käytännössä tänään? En kai. Mutta epäilyksen syy onkin siinä, etten tahtoisi aloittaa itsestäni. On niin paljon hauskempaa nähdä sinun ja toisten muuttuvan. Mitäs sinä luulet isän oikein ajattelevan? Kyllä isä näkee, että sinä oikealla asialla olet, mutta hän ei sitä usko, että se olisi mahdollista käytännössä. Hän ajattelee, että sinä menetät kannattajia, niin kuin ne tänään jo täällä käyvät puhumassa uusista pääluottamusmiesvaaleista. Niin, minäkin kuulin siitä. Ja siksi minulla ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin mennä tapaamaan Purasta ja puhua hänen kanssaan. Tuo nyt on jo liikaa. Et sinä Purasta muuttumaan saa. Ihminenhän se Puranenkin on. Enkä se minä ole tässä, joka ihmisiä muuttelen. Hei, kyllä minun on nyt lähdettävä. Terve. Hei. Päivällinen on valmis. Kiitos. Saanko minä? Kyllä minun täytyy sanoa, että juuri tuo teidän yhteytenne oli yksi niistä asioista, joka vei minut ratkaisuun. Katsokaa, minulle se olisi ollut hirveetä, jos minä olisin sanonut kaiken ulkopuolelle. Ja sitten meidän äiti pani töpinäksi. Eikä kuhnannut niin kuin minä. Kerro isä, mitä siellä tehtaalla tänään tapahtui. Mäenpää vaan tekee siellä ihmeitä. Ai, mitä hän teki? No tänään saimme ensimmäisen kerran aikaan sopimuksen ilman riitaa. Vai niin, se oli hienoa. Ja sitten olimme tehtaalla yhdessä kävelyllä. Muistitko sinä nyt pyytää anteeksi? No totta kai muistin.
Onko te ette usko, kuinka ihanalta tuntuu nyt, kun te olette sovussa? Kyllähän tämä meidän elämämme on mahtanut olla kauheata sinulle. Enkä minä olisi ihmetellyt, jos sinä olisit jättänyt meidät. En mä ole ollut yhtään sen parempi. Voiko mä rakastan teitä molempia niin äärettömästi. Joskus musta tuntuu vaan niin kauhealta, että jos tämä ei olekaan totta. Jos tämä on vaan unta. Ei, lähdetään nyt syömään. Muuten Hulda hermostuu. Päivää. Päivää. No ei sitä isäntää näy täällä, vaan kotona ollenkaan. Isäntä on pihaperän saunaa lämmittämässä. Ahaa, no mehän voikin mennä sinne puhumaan hänen kanssaan. Se kyllä sopii. Näkemiin. Näkemiin. Saunaako sinä lämmittelet? No saunaan lähtikö sinäkin uskallat? No ei, kyllä minä kotonakin voin kylpiä. Minä vaan ajattelin tulla keskustelemaan sinun kanssa muutamista asioista. Mites keskustelemista meillä nyt sitten on? No onhan meillä velihopea paljonkin asioita, jotka olisi selvitettävä. Ja siksi minä luulen, että minun täytyy heti kärkeen sanoa sinulle, että olen ruvennut näkemään näitä asioita vähän toisesta vinkkelistä kuin ennen. Sinä tarkoitat kai vuorineuvoksen vinkkelistä. Erehdyt veliseni. Minä tarkoitan, että me näkisimme kumpikin, mikä on oikein, ja toimisimme sen mukaan. Eikä aina riideltä siitä, kumpi meistä on oikeassa. No, mikä sinusta on oikein? Ja luulen, että se on oikein, että me ollaan ehdottoman rehellisiä miehille ja toisillemme. Ja yleensä toimisimme vähän epäitsekkäästi näissä asioissa. Ja siksi minä olen ajatellut, että minun suhtautumisen sinuun on ollut ihan väärin. Perin juuri väärin. Ja sen minä nyt haluaisin vilpittömästi korjata. Millä pirulla? No ei sillä, vaan todellisella selvityksellä. Ja yhteistyöllä. Sinähän tarjoat yhteistyötä vähän jokaiselle. Mikä kapitalisteille kelpaa, niin se ei kelpaa minulle. Miksi ei kelpaa? Siksi, että sinä et aja työväen asiaa. Tuosta asiastahan me aina voidaan olla eri mieltä. Mutta tekojensa perusteellahan se mies voidaan vaan arvostella. Totta, Piru vie. Tuolla sun on kuitenkin mulle suutassa soittaa enempää. Minun silmissäni sinä olet luokkamme petturi ja sille hyvä. Minä voin aina sanoa, että sitä minä en ole. Enkä koskaan tule olemaankaan. Mutta minä halusin vielä kerran yrittää sovintoa sinun kanssasi, ennen kuin sinä teet mitään lopullisesti harkitsematonta. No, joko rupes housut tutisemaan. Ei näy. Mutta ajattelen niitä harkitsemattomia miehiä, jotka sinä voit viedä perässäsi tuhoon. Mitäs perskelettä sinä oikein uhkaat? En minä mitään uhkaa. Minä tiedän vaan mihinkä viha ja itsekkyys johtavat. Ja sen sinäkin sydämessäsi tiedät. Sitten kahvi kuuma. On se vähän haaleet. Ei siitä mitään tullut. Pitihän se arvatakin jo. Puhuiko se mitään uusia? Ei. Vanhoja fraaseja taas syötti niin kuin ennenkin. Kyllä se on kirous meidän päällämme, että me ei saada mitään yhteyttä tuohon mieheen. Niin se on. Mitä sä oot tehdä, jos se saa uudet vaalit aikaa? Antaa miesten valita vaan, ei kai siinä enää mikään muu auta. Sinun pitäisi puhua ja selittää niille. Ei se hyödytä. Niiden pitää nähdä, minkälainen mies Puranen on käytännössä. Teot, ne on parhaat todistukset. Ei mennään nukkumaan. Joo. Kalle. Viitikö viedä tuon kerman pois? Mä vaan ajattelin, että huomenna meillä voi olla kova päivä huomenna. Toivottavasti ei. Nuku hyvin. Hyvä.
Jaha, siellähän se jo näkyykin. Eiköhän minä sitten lähde kotiin jo ja mitäs minä siellä herrojen kanssa teen? No niin. Mä en oo sitten ikinä usko, että sä käytät vielä tommosia sanoja. Ei. Anteeksi, mä olin taas ilkeä. Kuule, eikö me voida olla oikein ystäviä? Mä oon Laura. Esko. Me ollaan koko ajan oltu ihan sieltä sotajalalla. No, mutta tietysti proletaaria... Esko! Mä luulen, että se on korkea aika, että me ruvetaan tekemään jotakin yhdessä. Tuolla on nyt yksi semmoinen ihminen, jota mä haluaisin hirveästi auttaa. Se on yksi insinööri Hakan, joka on juuri tullut Ruudilta. Ruudilta? Joo, ja mä luulen, että me voitaisiin tehdä se yhdessä. Kyllä me kaikki täs Laura puija, kyllä me kaikki täs Laura puija. Tehdäänkö Suomesta runailmoja, niin kuuliks Laura nyt tullut on. Ja kyllä me kaikki täs Laura puija, kyllä me kaikki täs Laura. Tervetuloa! Voi kun kiva, kun te tulitte. Me ollaan jo kaivattu teitä. Hei, tervetuloa Suomeen. Kiitos, kiitos. Tää on Isko Mäenpää. Päivää, tervetuloa. Tää on insinööri Hakan. Tervetuloa. Ei kai ne kuulu, mitä me laulettiin. Kyllä se takuulla kuuli. Mitäs me siitä? Hei! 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 Tässä on pellottomies mun mies Mäenpää. Teekkari Linna, neiti Airas, insinööri Waltersson, insinööri Heinonen ja neiti Liljus. Anteeksi, minä en ole enää pääluottamusmies. Mä oon vaan tavallinen seppä. Istukaa alas, mun laittaa kahvin kuntoon. Hyvä, kiitos. Laura, missä olet oikein ollut hiipimässä näin pitkän aikaa? Me voi kaivaa ne. Mä oon isän tehtaalla vähän auttamassa. Kuule, laulu se laulu, että se lauloit äsken. Se vaikutti juuri mainiolta. No en tiedä. Kerros. Mä kuulin, että insinööri on ollut Ruudilla viime aikoina vai? No joo, minä olin pari kuukautta siellä harjoittelemassa eräässä tehtäessä. No siitä on tullut semmoinen Euroopan ideologisen taistelun keskus vai mitä? No, kyllä siellä jotain semmoista on puhuttu, en minä tarkemmin tiedä siitä. No, on kuullut, meillä on pari työmiestä siellä kanssa, tovereitani mukana ollut. Tulkaa kahville nyt, se on valmis. Laura, olkaa hyvä. Istukaa te tähän, olkaa hyvä. Laura, istu sinä tuohon. Kiitos. Kiitos. Minä tapasin isäsi eilen. Ahaa. Ja me päätimme vihdoinkin, että minä tulen teidän tehtävänne töihin. Kato Ai sehän mielenkiintoista. Millekäs osastolle insinööri tulee? Teräspuolelle. Takomaan. Voi hurja, kun hauska. Kato, Esko on just siellä Takomossa. Ai niin? Voi nythän teille tulee hirveästi mahdollisuuksia tehdä yhteistyötä. Kyllä. Sehän on erinomaista. Noin. Mitäs me noista? Lauletaan jotain. Eiks niin? Joo. Mitäs tykkää tästä? Älä. No heti, sanotko minä aloitan? Ei, No tämä. ei se ole kiva. Ymmärrätkö, että ei yhteistyö sinänsä ole niinku mikään päämäärä, vaan että ihmiset voi niinku vaan löytää toisensa sitä kautta. Mitä? Ketkä nyt on löytänyt toisensa? Esko ja Matti. Mä voin ymmärtää, mitä te voitte tehdä yhdessä. Ai kun insinööri käskee ja työmies tottelee. Esko! Ei, mutta onhan siinä vaikka kuinka paljon mahdollisuuksia. Eikö sä usko, Matti? Totta kai. Ei insinööri nykyisin voi jäädä pelkkiä käskyjä. Vaan kyllä hänen täytyy monta kertaa neuvotella ammattimiehen kanssa siitä, miten työssä tulee todella hyvä. No tämä on ainakin hyvä, eikö se ole? Ei viitsitä laulaa. No päivähän työ tästä kuitenkaan
kuitenkaan koskaan ole tyytyväisiä. Niinkö? Tunnetteko te sitten jonkun työläisen? Lehdet ainakin kirjoittavat niin. Ai, työläisetkö ne lehtiin kirjoittaa? Anteeksi nyt. Ei, minä luulen, että perussyynä on se, että me emme tunne toisiamme. Ja useimmat meistä ei tahdokkaan tuntea. Niin, kun te tietäisitte, minkälainen tappelu siinä oli ennen kuin mä sain Eskonkin tulemaan tänne. No niin. Minä ajattelin, että te niin rikoisen mielellään minua olisitte täällä nähneet. Ja olihan minullakin vähän vaikeuksia. No, kyllähän mekin tässä nyt vähän... Lauloitte meistä. Ei kukaan, me ei päästä ollenkaan alkuun, jos ei me lauleta yhdisistä laulua. Vessa-Mirja hakee kitara. Kyllä on meillä Laura Nopsa eksynyt on vekkuliks. Esko pojan kainalossa hiipi tänne, ken tietää miks. Siksi kaikki laurakaamme, Lauran laulu nyt kuuluu näin. Oliko se ihan tommonen? No ei se nyt enää ihan samanlainen voi olla. Ja kylläpä se Laura nyt meitä puijaa, kylläpä se Laura nyt meitä puijaa. Kun hän täs heiluttaa aatteen nuijaa, vekkuliks Laura nyt tullut on. No hei, se oli kamalan kiva, että tulitte. Muistakaa sitten tulla tostain. Joo, Minä oikaisen tästä yli. Kiitos tästä illasta. Oli tavattoman hauska tutustua teihin. Kiitos teille. On mukava tulla tehtävään, kun tietää, että vielä on yksi ystävä. Kiitos. Kiitos sinulle, Laura, kaikesta. Kiitos sinulle. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Se on ihmeellistä, että minun elämäni alkoi silloin, kun minä ensimmäisen kerran tapasin hänet. Lähde nyt jo, jos kerran aiot tulla. No mikäs ne siellä jo puhuu? Mikäs hoppu tässä? Kai sinä puhut siellä. Totta kai. Mitä se sitä kysyt? Minä vain epäilin, että antaisi Kurasen uhkauksen vain pelottaa itseäsi. Roskaa. Kävihän ne jo täällä minua uhkaamassa, että ei minun henkeni paljoa maksa, jos rupeen puhumaan. Älä naura, ei niistä takeita ole. Lähdetään joka tapauksessa. Me emme voi sallia kapitalistien rikastua meidän kustannuksellamme. Siitä on tehtävä loppu. Meidän laitoksemme palkat ovat jääneet toisiin verrattuna niin alhaiseksi, että meillä on oikeus vaatia 30% korotus. Taannehtivasti syyskuun alusta lähtien. Tuohon se nyt ajaa joukot. Olisit uskonut, mitä mä sanoin. Olen saanut ilmoituksen, että kaikki tämän alan työläiset tulevat samanaikaisesti jättämään vaatimuksensa sisään. Jos työnantaja ei tähän meidän vaatimukseemme suostu, niin kuin se on täälläkin ilmoittanut, niin me emme tule alistumaan tällaiseen epäoikeudenmukaisuuteen. Laura, sinä täällä. Isä, kun sinun täytyy tehdä jotakin. Mutta rauhoitu nyt. Ei tämä vielä mikään lakko ole. Se on vaan kiihotustilaisuus. Mutta kun minusta tuntuu, että tulee tapahtumaan jotain kauheata. Mutta sinähän ihan vapiset. Mennään katsomaan. Ei, toverit! Meillä täytyy olla oikeus taistella elinehtojemme puolesta!
Kaikki työläiset ympäri maata tulevat yhtymään meihin. Me viemme taistelumme voitolliseen päätökseen. Kuten näette, niin lakko, se on ainoa oikea vastaus kapitalistien sortopolitiikalle. Toverit, kuten sanoin, me emme jää yksin. Jokainen nainen ja mies kaikissa tehtaissa seuraa meitä. Ja tämä lakko ei lopu ennen kuin me hallitsemme tätä maata. Eläköön luokkatietoinen, demokraattinen ja elinehtojensa puolesta viimeiseen veripisaraan asti taisteleva työväki. Nyt Esko rupeaa puhumaan. Voi kun hän nyt osaisi sanoa oikeat sanat. Toverit, minäkin haluaisin sanoa tästä asiasta pari sanaa. Mitä sulla hiljaa? Mäenpää puhuu. Te olette kuulleet suuria sanoja meidän oikeutetusta taistelustamme, hyvä. Mutta minä haluaisin kysyä, eikö ammattiliitot ole juuri perustettu valvomaan meidän oikeuksiamme? Ja emmekö me itse ole valinneet joka ikistä miestä sinne hoitamaan näitä palkka-asioita, jotta me saisimme tehdä työtä rauhassa? Samanlaisia pettureita kuin sinä. Siksi me emme voi tehdä mitään, ennen kuin liitot ovat käsitelleet tämän asian. Äskeisen puheen johdosta minä vielä haluaisin sanoa, että tällainen lakko tulisi olemaan korpilakko. Koska meidän liitot ei koskaan tule sitä hyväksymään. Meidän omien sopimuksien vastaisena. Toverit, palkankorotukset eivät ole tämän asian ydin. Ja se mitä tässä yritetään saavuttaa. Vaan kysymys on paljon suuremmista asioista. Te tiedätte, että vaalitaistelussa minä en halunnut vaikuttaa teidän valintaanne. Ja siksi minä haluan nyt kysyä. Oletteko tulleet ajatelleeksi, että valitessanne sen tien, mitä nyt olette kulkemassa, te valitsitte vihan, ostonhalun ja katkeruuden. Se on materialismin tien. Ja te näette joka päivä, mihinkä se johtaa. Armottomaan diktatuuriin ja sen kautta tuhoon. Meidän pelastuksemme on todellinen demokratia. Tehän tiedätte, että vihan ja katkeruuden läpitunkemaa ihmistä ei voiteta millään korulauseilla, eikä lyönneillä, vaan hänet voidaan voittaa rakkaudella. Ja se on demokratian ainoa pelastus. Siksi tänään on kysymys, lähteekö Suomen työväki tälle tielle? Isä, nyt sinun täytyy mennä sanomaan, että sinäkin lähdet Eskon kanssa tälle tielle. Kyllä. Vai antaako se johtaa itseänsä materialismin tietä sotaan ja hävitykseen? Suuret tunnuksemme, veljeys, vapaus ja tasa-arvoisuus ovat hyvin kaukana toteutumisestaan tänään. Mutta ne tulevat varmastumaan epäitsekkyyden, puhtauden ja rakkauden aatteen innoittamien ihmisten välityksellä, joiden voimana ei ole valvonta, vaan maailmankaikkeuden.